2 hours later. Mitä mieltä sä oot Barcelona Manchesterin ottelusta? No kato, mulla on Barça pelipaita ja City huppari. Mä laitan molemmat päälle, jos Barça johtaa huppari pois. Joo, se on hyvä. Se on niinku MP. Mä en tiedä. Katso kamera, se on tosi... Panda. I got broads in Atlanta. Just a Dolin, the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the helmets. Legacies, family. Wait and see, panda. Pocket spool, Danny. Silent ball, candy. Man on the macho like Randy. The chopper go out to for granted. This nigga bullet your bandit. Hope you killers understand it. I got broads in Atlanta. Twisted to lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the looks in the van. Legacy, family. Why is he look like a panda? Going out like a Montana. Honey killers on the hammers. Legacy, family. Why is he panda? Package full, Danny. Selling ball, candy. Man on the macho like Randy. The chopper go out. I get broads in Atlanta, twisted up lean and shit, sipping Fanta. Credit cards in the scammers, wake up beside the shit, let it sign up, over to let it shit. They be acting red, I don't be clapping shit. I be pulling myself in the fantasy shit. Okay.
we have the city shirt and then the Barcelona shirt. City and Barcelona. Loyalty. Kyrre, mitä sä veikkaat? Mitä loppuu? En mä veikkaa oma jengi matsun. Älä sit saa tylsää. Annika. 4-1 Barsalle. Toni. 6-1. Miks oli? 6-1. 6 oli, herra jumala. Outti. Tänään. Tänään. 2-1 Barcelona. Voi vaan, kuka voittaa? Suomen maajoukkue. Valita Iisak, kun svenska. 0-1. Kenelle? Man City. Mene pois. Juho! Fiilareita, hieno Malaga-paita muuten. Kyllä. Oot loyal fan. Kuka voittaa? Malaga voittaa. Okei, voittavaa. Miro! 3-1. Kenelle? Barcelona. Pettersson with the cameos. Seuraavaksi 41. Me ollaan perillä! Bad, yo.
Back in it now. Mistä laittaa ne oikein pussiin? Mulla on vahva fiilis, että joku noin laittaa sen tuon pakkille. Tai sitten tehdä sille noin. Mikä tässä on? Sun pakkille vai? Joo. Sen takia kato. No kaikki tuo, mitkä mä tarviin. Oh no. Like, real bad, you know. Oh no. Let's go with you. Mistä ne on saanut tuon apu? Two hours later.